tämmösiä voittostatseja. 17 tappoa tai SS-suositus tai 54 siellä solovinsseissa tai tällainen. Mut kuitenkin, katsotaanpas nyt tämä juttu. Et katsomme nyt tämän videon yhdessä. Tai en mä tiedä kattooks kukaan muu, pari mun kaveri ehkä. Paljon haittaa. Nai että. Oh man, siellä on toinen. Annoin vielä hidastusmahdollisuuden sillä. Noin, toi oli hieno. Reagoin siis omaani. En nyt ole mikään narsisti, että mä lennän vähän. Sain mä vielä tapettua. Okei, mä en muistakaan tätä matsia. Se olikin sit vissiin siinä. Jee.